Elämä on rakkautta. Rakkaus voittaa kaiken, taipukaamme siis mekin sen valtaan. Maron. Mikä tekee elämästämme mukavan? Sellaisia asioita on melko paljon. Mutta monet meistä valitsevat olla huomaamatta niitä. Mitä nämä asiat sitten ovat? Rakkaus, anteeksianto, huumori, intohimo, toisten mielipiteiden kunnioittaminen, luottamus, omistautuminen jollekin tai jollekin, rehellisyys, usko, kyky antaa, terve ruumis ja terve henki, taito elää tässä päivässä, kyky asettaa tavoitteita, sinnikkyys. Mutta tärkein asia, josta keskustelu kannattaa aloittaa, on rakkaus. Rakkaus on se tunne, joka antaa alun monille asioille elämässämme. Sotien, tuhon ja loukkausten aikakaudellamme meiltä puuttuu hyvin usein juuri rakkautta. Me kaikki haluamme palavasti huolenpitoa, lämpöä ja ymmärrystä. Me kaikki haluamme kokea todellista rakkautta ja suhteita, jotka ovat täynnä rakkautta. Mutta miksi sitten niin monet meistä elävät yksinäisyydessä? Miksi monet pelkäävät uusia suhteita? Miksi on niin paljon yksinäisiä miehiä ja naisia? Ehkä me vain etsimme väärästä paikasta. Ehkä emme vain ymmärrä rakkauden todellista arvoa. Mitä rakkaus sitten on? Mitä psykologit sanovat siitä? Rakkauden pääkomponentit ovat huolenpito, vastuu, kunnioitus ja tunteminen. Erich Frommin mukaan nämä ovat 4 peruspilaria kaikissa rakkauden muodoissa. Rakkaus on hedelmällinen suhtautumismuoto toisiin ja itseen, toive siitä, että toinen kasvaa ja kehittyy säilyttäen kummankin eheys. Toinen mielenkiintoinen näkemys, Sternbergin kolmioteoria, rakkaus koostuu 3 elementistä, läheisyys, intohimo ja sitoutuminen. Niiden yhdistelmistä riippuvat tyypit ihastumisesta kypsään rakkauteen. Entä mitä filosofit sanovat rakkaudesta? Antiikin kreikkalainen luokittelu, jota nykypsykologit usein käyttävät, sanoo esimerkiksi näin. Eros sanoi intohimo, vetovoima, fyysinen viehätys on rakkautta. Filia huomautti, että ystävyys, syvä kiintymys, arvojen yhteisyys on rakkautta. Agape väitti, että ehdoton hyväksyminen on uhrautuvaa rakkautta. Poimitaan filosofien keskeiset ajatukset. Platon, rakkaus on pyrkimystä kauneuteen ja kuolemattomuuteen. Spinoza sanoi, että rakkaus on mielihyvää, johon liittyy ajatus ulkoisesta syystä. Solovjov huomautti, että rakkauden tarkoitus on itsekkyyden voittaminen ja yhdistyminen toiseen. Erich Fromm väitti, että rakkaus on taidetta, jota on opittava. Se on aktiivista toimintaa, ei passiivinen tunne. Miten rakkaus sitten eroaa ihastumisesta? Ihastuminen on tunnepurkaus, idealisointia, projektio mielikuvaan. Itse keksit mielikuvan ja se tuntuu miellyttävältä ja olet rakastunut siihen, mitä kuvittelit. Ihastus kestää yleensä 3–4 kuukautta. Rakkaus taas on aktiivista toimintaa tai valinta. Se on sitä, että jäädään, kestetään, annetaan anteeksi, parannetaan, varjellaan, arvostetaan, pysytään uskollisena. Normaalissa kehityksessä tutustumisesta vakaaseen rakkauteen kuluu 4–5 vuotta. Mielenkiintoisia ajatuksia, eikö totta? Miten voimme sitten yhdistää rakkauden ja oman elämämme? Minun mielestäni rakkaus on elämää. Sillä elämä voi olla sellainen, jollaiseksi itse sen ajatuksissasi maalaat. Se voi olla täynnä iloa, ihmeitä ja rakkautta. Tai voisi sanoa näin, rakkauden runsautta. Sillä rakkaus ei ole kohtalon tai elämän onnen tulos. Rakkaus ei tule itsestään eikä lähde siksi, että suhde päättyy. Me itse luomme rakkauden elämäämme ja voimme itse tappaa suhteen, jossa oli rakkautta, mutta voimme myös luoda rakkauden uudelleen. Miten tämä tapahtuu ja mitä sen kanssa tehdään, kerron kurssillani.